hänpäs pitkästä aikaa vähän ruokavideoa, eli Lapin rieskasesta, ohra rieskasia on tuossa pari kappaletta. Ja ruvetaanpas niistä tekemään nyt semmosia lättuja, eli pannaan pannulle vähäksi aikaa lämpimään nuo kaksi tuosta ja jatketaan siitä. Tuossa tekasin eilen kaalikeittoa. Vampajat tulipas muuten hyvää. Se on muhin monta tuntia. Sinne laitetaan myöskin noita ohra suurimoita pikkusen, niin tuota, ai että on hyvä ja kevyt ruoka. Joo, näitä ei tosiaankaan tässä pitkään tarvii levyllä pitää sen, että ne lämpiää ja pistämislevy kiinni ja lämpiäävät pikkasen. Otetaan tänne. Näin. Sitten kun mulla sitä kaalia jäi, niin tein tuommoista perinteistä amerikkalaistyylistä kaalisalaattia, niin sitä tyrkätään tänne vähän sen. Ja sitten pari tomaattisiivua. Noin. Sitten mulla on tuossa broileria. Laittaa siitäkin. Niin. Näin. En tiedä miten nuo syyä, mutta koitan keksiä. Tämmösiä välipalasia. Jees. Varmaan ihan 5/5. Mukavaa sunnuntaita.